Kiinnostaisiko teitä ehkä tietää, mitä tässä valkoisessa laatikossa on? Jos te kuulutte niihin ihmisiin, joita ärsyttää höylätä sääriä kenties joka päivä parin päivän välein, tai epiloida kerran viikossa, vaikka sekin on jo aika harvoin, niin mä veikkaan, että teitä todellakin kiinnostaa, mitä tältä laukusta löytyy. Tää nimittäin saattaa olla ratkaisu siihen, että iho pysyy sileänä ja karvattomana paljon helpommin ja pidempään kuin ennen. Tittidii! Kyseessä on siis Venus Naked Skin Designed by Brown, eli tosiaan Venuksen höylät ainakin mulle tosi tuttuja. Ja Brown nyt on muuten vaan semmoinen tekniikkamerkki, että tuttu sattuu olemaan sekin. Mä kerron kohta vähän lisää tästä laitteesta ja toivottavasti innostutte sitä yhtä paljon kuin minä. No niin, moikka! Tyttöjen juttuja kysellään aina blogiin tasaisin väliajan lisää, ja nyt mä ajattelin, että on sopiva hetki pistää niitä tulemaan, koska mä päätin uhrata itseni testihenkilöksi tällaiseen karvanpoisto-ohjelmaan. Ja aikataulu tulee olemaan sellainen, että tässä aloitusvaiheessa mä käsittelen mun ihon, ja mä valitsin siis mun testialueeksi kainalot, koska niitä on helppo käsitellä, se on niin pieni alue, että siihen ei mene hirveästi aikaa. Ja niitä on helppo verrata, mä aion tosiaan käsitellä vaan mun toisen kainalon. Niin siitä on sitten helppo katsoa, että väheneekö se karvan kasvu oikeasti, vai onko se vaan semmonen placebo-juttu päässä, että wow, tää toimii. Niin, mutta se aikataulu. Eli aloitusvaiheessa mä käsittelen mun kainalat kerran kahdessa viikossa. Ja aloitusvaihe kestää 3 kuukautta, ja siinä aikana tosiaan noin 6-12 kertaa pitäisi käsitellä toi toinen kainalo. En ole vielä valinnut, kumpi on se kainalo. Ja sen jälkeen, kun on käytettävä aloitusvaihe läpi, mikä on siis vähän rankempi vaihe, ei niin kuin kivun kannalta, mutta siis tiheämmin tehdään hoitoja, alkaa tämän ylläpitovaihe. Eli tämä ei ole semmoinen, että niin kuin 3 viikkoa elämässä ja sen jälkeen ikinä kasva karvat kainalossa. Se olisi jo liian hyvä ollakseen totta. Mutta ylläpitovaiheessa käsitellään joka toinen kuukausi kainalo. Ei ole siis kauhean usein. Ja ylläpitovaihehan jatkuu sitten niin kuin forever. Eli jos kaikki menee putkeen, aloitusvaiheen jälkeen mun elämästä tulee niin helppoa, että mä nukutan karvoja niin kerran 2 kuukaudessa ja ne ei sitten enää sieltä kasva. Ja sit jos tää sattuu toimiin, niin mä todellakin aion alkaa käsitellä myös mun säärikarvojani, mutta testataan nyt ensin, että onko tästä mihinkään. Ja siirrytään kohta vähän tutkiin sitä, että miten tää mystinen laite toimii. Tik, tchadam! Eli nyt olisi vuorossa sitten kertoa vähän, että miten tämä laite toimii. Eli kaikki perustuu siihen, että tämä laite ei mitenkään tuhoa niitä karvoja, vaan se pistää ne niin sanotusti nukkumaan. Ja laitetta käytetään niin, että ensin se, mä nyt puhun kainaloissa, kun mä itse testän ne kainaloihin, niin ne sheivataan ihan sileiksi, eli niin, että siinä ei näy karvoja ulospäin. Ja sen jälkeen, kun se ihonpinta on tässä ja se karva on täällä sheivattu, se tavallaan jätetään tähän tilaan, eli nukutetaan niin, että se ei lähekään tätä kasvaan ihonpinnalle. Tämä on muuten ehkä huono demonstraatio ikinä, vaan että se jää tänne. Mutta koska sitä ei voida ikuisuudeksi pysäyttää sitä karvan kasvua, niin sitä joutuu sitten siinä ylläpitovaiheessa vähän nukuttelemaan välillä uudestaan, mutta siis todella harvoin. Ja tärkeää on se, että koska tämä laite, tää ei ole siis se laite, mä kerron tästä kohta lisää, vaan katsotaan vaikka täältä. Tän näköinen. Tämä on se laite. Ja täältä vähän johtoo. Tämä on siis se laite, jossa on tämän kokoinen käsittelypää. Eli siis jos mittasuhteita katsoo, niin kainalo pitäisi mennä suht helposti. Tämä pää nukuttaa ne karvat. Mutta se, koska tää perustuu valoimpulseihin, se ei reagoi kaikenlaisten karvojen kanssa. Vaan on tosi tärkeää, että ihon ja karvan pigmenttisuhde on oikea. Ja sen takia nyt me päästään tähän mun lempparilaitteeseen, eli kaukosäätimen niin sanotusti. Tämä laite tunnistaa, että onko sun iho ja karvat sillä suhteessa toisinsa, että se pigmentti reagoi siihen nukutukseen. Eli mä voin nyt näyttää tällä. Tää painetaan siis ihoa vasten. Ja sit sitä painetaan tuon nappia tästä. Klik. Ja se näyttää, että mun ihotyyppi on hyväksytty. Jos se ei olisi, niin se näyttäisi punaista varoitusvaloa, eli sori Iino, sulta ei voida nukuttaa karvoja, mutta multa voidaan, koska mun ihokarvat on sen verran tummat ja iho tarpeeksi vaalee.
Ja tää laite tosiaan on turvallinen käyttää. Tässä tarvitaan geeliä käsiteltävälle alueelle. Tätä myydään siis, tässä tulee pari purkkia mukana, mutta tätä myydään, olisiko se ollut 5 € purkki. Ja tää laite on turvallinen, eli tää ei toimi, ellei siinä ole ihoa, geelikerrosta ja sitten tätä. Eli jos mä nyt tässä koittaisin niinku räiskiä itteni silmiin tai johonkin, niin se ei suostuisi toimiin. Eli tää on täysin lapsiturvallinen. Ja tosiaan mä en tiedä, onko sit noissa marketeissa, missä tätä myydään, niin tätä laitetta, millä voi testata sen oman ihotyypin, mutta toivon, että tulee olemaan. Ja kerron kohta hieman lisää sitten tästä käytöstä. No niin, eli nyt kerron vähän lisää tästä valmisteluvaiheesta. Tästä tämä ihonsävyn tunnistin. Tällä katsotaan, mä nyt näytän vaikka mun jalalla, kun muut ruumiinosta vähän varattuja. Täällä tosiaan napautettiin tälläin. Klik. Ja kolmonen täälläkin. Eli ihan sallittua käyttää tätä. Ja sit se laitetaan tähän koneeseen, joka on siis päällä, koska se hurisee. Ja tämä tunnistin lähettää viestiä tälle itse valoimpulssilaitteelle, että se osaa säätää kaikki joulemäärät ja muut asetukset oikeaksi juuri mun ihotyypille, että se on turvallista käyttää. Ja nyt kun tää on valkoinen, niin sitä voi itse asiassa ruveta käyttämäänkin, mutta mun pitää siirtää tää mun kaveri taas sillai kuvausasemiin, että te näette miten mä sitä käytän, joten jatkan hetken päästä tästä aiheesta. No niin, sit olisi oikea hetki käyttää tätä laitetta. Eli se on nyt valmis käyttöön, kun se valkoinen valo siittyi siinä ihan sävyn tunnistajassa palamaan. Eli nyt sitten mä valitsin mun vasemman kainalon testikainaloksi, koska se on oikealla kädellä helpompi tästä näyttää. Eli sinne levitetään paksukerros tätä geeliä, joka on siis väritöntä. Mä olin jotenkin tosi pettynyt, kun mä ajattelin, että se on sitä UFO-sinistä, mutta en mä tiedä. Eli näin. Näin. Ihanan kaunista katsella mun kainaloani. Sitten otetaan tämä kahva. Ja asetetaan se tuohon geelikerroksen päälle. Näin. Että ne molemmat sensorit koskettaa sitä. Ja siihen sitten valkoinen valo. En tiedä, näettekö? Näin. Ja sitten katsotaan muualla, vaikka se on turvallinen käyttää. Niin aina katsotaan muualle, kun painetaan tätä nappia. Eli näin. Ja siinä iholla tosiaan tuntuu vähän lämpöä, tulee tommonen valon välähdys, mutta se ei todellakaan satu. Ja sit voi siirtää seuraavaan kohtaan, eli vähän alemmas. Siihen syttyy kohta taas valo, ja näin. Ja sitten alaraana vielä. Loppuu varmaan geeli kesken muuten, kun on vähän huonosti. Tätä tosiaan mulle neuvottiin pistää paksu kerros, niin mä löytän tähän demoon sit pistänyt, että ehkä tarpeeksi paksua. Noin, ja näin on kainalo käsitelty. Ja tää geeli on tosiaan tavallaan kosteusvoidegeeliä, eli tän voi jättää iholle levittää käytön jälkeen, mutta tästä se olisi hyvä putsata pois vaikka paperilla. Mulla ei nyt tässä ole paperia, joten mä puhdistan tän videon jälkeen. Ja sitten laitetaan takas tuohon alustalaitteeseen. Eli nyt on ensimmäinen hoito mun kainalolle tehty, ja tosiaan sen alkuvaiheen ajan mä jatkan näitä hoitoja. Anteeksi, paperin jopa hieman sikaisin. Jatkan näitä hoitoja kerran 2 viikossa. Ja mä ajattelin palata ton aloitusjakson jälkeen teille asiaan, kertoa vähän fiiliksiä tästä hoidosta. Ja tässä luvataan, että ekat tulokset näkyis 6 käsittelykerran jälkeen, eli just ton 3 kuukauden jälkeen. Nythän on suurin piirtein marraskuun alku. Eli mä katson jonkun sopivan ajankohdan teille, kun mulla on tuntemuksia jaettavaksi. Toivottavasti tää onnistuu, koska jos onnistuu, niin mä oon todella iloinen, että mä oon löytänyt laitteen, jolla pääsis ihokarvan kasvusta eroon. Tai ainakin saisi hidastettua sitä merkitsevästi. Jos sattuu olen täällä laiska, ettei jaksa niin kuin rutiininomaisesti usein väläytellä tuota valoa. Mut tosiaan kiitokset Brownille ja Venukselle. Kummallekin tämän keksimisestä ja PR-firmalle, että pääsen tätä testaan. Riemulla jaan tuloksiani myös teille lukijoille. Moikka!